Hernesaaren Ovechkin, Reino Nordin uuden Viasat World Cup-tunnarin ensiesitys. Hauskaa iltaa. Enjoy the night. Vasta kun summeri soi ja katsomo syttyy, sen tietää voi, kenen tie nousee pystyyn. Vasta kun summeri soi ja katsomo syttyy, silloin sä tiedät voi, kuka tänään nostaa pyttyyn. Satelliittikuva selkeä joka maailman kolkasta. Havahdun unesta, kun kiekko kiltaa tolpasta. Jos minä jäädän jälkeen, ei auta kun lisää polkasta. Mä kannustan mun näihin pelipaidas kotisovalta. Täysin mä lähden Torontoon, moikka Leksaa. Sori Rikki, kausi kesken, ei oo aika flexaa. Oh she on niin liekeissä wild niinku Minnesota. Aula täällä menon päällä, et mua kiinni ota. Parhaista parhaa pane, parasta se parhaan eteen. Paineet kasvaa ja vatsat alkaa puskee hikeen. Muistat karvat, viimeksi jäänyt mitään käteen. Koot sen näkee, kuka pukee päälle, mestarien pike. Vasta kun summeri soi ja katsomo syttyy, sen tietää voi, kenen tie nousee pystyyn. Vasta kun summeri soi ja katsomo syttyy, silloin sä tiedät voi, kuka tänään nostaa pyttyyn. Kuka tänään nostaa pyttyyn. Kuka tänään nostaa. Lepakko vuorolla harrastesarjan Ovechkin. Treenannut himas valmiiksi kaikki tuuletuksetkin. On 3 iso matsi tänään pakko valvoa koko yö. Ja aamun kelailen pitäiskö feidata mun päivätyö. Viikot virsat kuumottaa aina näille mun sydän lyö. Mut onnes meidän pakit on niin nälläs et ne kiekot silti halun nähdä livenä. Se mikä prima lätty syötä sama se vaikoisi työtä. Jos me mennään voita lyö. Parhaista parhaa pane, parastaa se parhaan eteen. Paineet kasvaa ja vatsat alkaa puskee hikeen. Muistat karvat kun viimeksi jäänyt mitään käteen. Katse näkee kuka pukee päälle mestarien pike. Vasta kun summeri soi ja katsomo syttyy, sen tietää voi, kenen tie nousee pystyyn.